Tervetuloa Kauneustuben YouTube-kanavalle. Mä oon Nella, Nella Tönnroos täällä YouTubessa. Ja mä sain kunnian aloittaa ensimmäisellä videolla täällä meidän Kauneustubettajien yhteisellä YouTube-kanavalla Kauneustubessa. Varmasti tiedätte, kun olette tänne eksyneetkin. Mutta mä päätin tälle ensimmäiselle videolle, mä en tehnyt teille tavallaan hiustutoriaaleja, vaan enemmänkin, kuinka sä teet sun letistä täydellisen. Eli mä oon omalla kanavalla tehnyt ennen siis tämmösiä niin kuin lettitutoriaaleja, mutta silti mulle niin kuin mä saan paljon kysymyksiä siitä, että miten mä saan mun letistä aina niin tuuheen näköisen. Tai jos mä teen jollekin kaverille, jolla on ohkaisempi tukka, niin miten mä saan siitä niin paksun ja semmosen niin kuin just paksun ja ison näköisen. Ja muutenkin, että miten siitä letistä tehdään silleen, että se tässä on se perusletti, niin miten se tuodaan niin kuin tänne, että se näyttää hyvältä. Ja tässä mä oon nyt tehnyt näillä mun vinkeillä tämän letin tässä näin. Ja jos haluat tietää mun vinkit täydellisen letin tekemiseen, niin jatka katsomista. Eli kun me tehdään lettiä, niin me halutaan sinne semmoista tuuheutta ja rakennetta. Varsinkin jos meillä on vähän ohuemmat hiukset, niin me ei haluta, että se meidän tukka näyttää tosi niin kuin ohuelta ja silleen tosi pieneltä se letti, niin me halutaan sinne tukkaan paljon tuuheutta, varsinkin myös sinne tyveen, ei siihen itse lettiosaan, vaan sinne tyveen tavallaan, mikä on auki. Ja miten mä aloitin tän koko niin kun kampauksen tekemisen, niin mä tein silleen, että kun mä tulin suihkusta, niin suihkun jälkeen, ennen kuin mä föönäsin hiukset, niin mä suihkutin tämmöstä rakennesuihketta sinne tyveen, ja tää oli tätä Vellan Amy-sarjaa Sugar Lift. Mikäs tää oli? Tuuheuttava sokerinen rakennesuihke. Ja se justiinsa auttaa, me saadaan sinne tuuheutta, sinne tukea, sinne tulee semmoista rakennetta ja pitoa, ja se tulee auttaa meitä nyt tässä seuraavassa vaiheessa, mikä on tuperaaminen. Eli halutaan sinne semmonen hyvä tuuhe ja semmonen niinku kestävä tuperaus, jotta se kestää sit koko päivän. Eli mulla on tässä tämmönen piikkikampa, ja sen lisäksi mulla on hiuslakkaa, ja näitten avulla mä aion nyt sitten tuperaa tämän mun hiusten tyven. Ja tää hiuslakka on tätä Vella Amy-sarja Dynamic Fix 45 sekunnin muotoilusuihke. Eli otetaan pieniä osioita. Suihkutetaan vähän hiuslakkaa ja sit kammataan muutama kerta tolleen alaspäin. Ja toi hiuslakka siellä auttaa sitä tuperausta kestää koko päivän. Sitten kun meidän koko tukka on tälleen hienosti tuperattu, niin tehdään takas se jakaus ja peitetään tää tuperaus tietenkin, koska tää ei nyt oo yhtään sen näköistä, mitä me halutaan. Harjataan se päällimmäinen kerros kevyesti. Ei silleen, että me poistetaan se tuperaus, mutta silleen, että se on sileä se päällimmäinen kerros. Sitten seuraava vaihe, mikä tekee mun mielestä letistä heti niin kuin semmosen niin kuin viimeistelmän näköisen, romanttisempi, sotkusempi, viimeistellympi, niin kiharretaan tää niin kuin hiusten päällimmäinen kerros ja myöskin tää niin kuin latva, mikä jää sit letistä näkyviin. Ja mä otan tästä tämän mun kihartimen. Mulla on tää Numi Titan 3-in-1 kiharin, tässä tulee näitä itse näitä kiharin rautoja, tulee 3 eri kokoa, ja tää on se keskikoko, ne piti vielä tarkistaa. Mutta mä vaan otan tästä nyt kiharran tämän päällimmäisen kerroksen tosi huolellisesti. Noin, sit kun mä kiharsin tän päällimmäisen kerroksen ja sen jälkeen nämä latvat, niin tää tukka oikeastaan näyttää siltä, että mä olisin tän kihartanut kokonaan. Mutta aika helposti kun nostaa tätä päällimmäistä tukkaa, niin huomaa, että kyllä ne on ihan suorat tosta alapuolelta ja sit vaan latva on kiharrettu. Tällä tavalla me säästettiin aikaa ja myöskin sitä hiusta, ettei tarvi kihartaa sitä ihan kaikkialta. Mutta nyt mä sit pistän totta kai hiuslakkaa näihin päälle, jotta nää kestää.
Ja sen jälkeen mä harjaan ne auki. Sitten kohta kun aletaan letittää sitä itse lettiä, niin totta kai me halutaan, että se letti pysyy myöskin kasassa koko päivän. Ja varsinkin suomalainen hius on usein tosi semmoista liukasta ja letittäminen, tai sen letittäminen on tosi haastavaa, kun se ei pysy siinä letissä. Niin autetaan sitä meidän hiusta vähän, eli saadaan siihen vähän semmoista karheutta ja just sitä pitoa, niin laitetaan vähän suolasuihketta. Tässä voi käyttää rakennesuihketta, voi jopa kuivasampoota tai hiuslakkaakin suihkuttaa. Mutta mä laitan suolasuihketta ja tää on tätä Bella Amy-sarjan Ocean Spritz suolasuihke. Okay, suolasuihke huolettomaan kampaukseen. Niin mä tätä vähän laitan tänne mun latvoihin. Sen jälkeen totta kai valitaan, mille puolelle letitetään, ja mä aion nyt letittää tälle puolelle, koska tälle puolelle mä oon myös tehnyt tämän mun sivujakauksen, ja täällä on enemmän hiuksia, niin mun mielestä se näyttää vaan kivemmalta. Ja tässä letittämisessä ei itsessään ole mitään erikoista, eli jaetaan vaan tämän tukka kolmeen yhtä suureen osaan. No ja sit aletaan letittämään. Eli jos se joku osaa letittää kolmella osalla, niin sit kun on kolme yhtä suurta osaa, niin mä teen tän nyt silleen tavallaan takaperin. Eli kun tavallisessa letissä tämä niin kun sivulaulava menee aina keskimmäisen yli, niin mä aion nyt tehdä niin, että tämä sivulaulava menee keskimmäisen takakautta ja se tulee keskimmäiseksi. Näin. Ja sitten tämä mikä on täällä sivulla, niin se menee taas ton keskimmäisen takakautta. Noin. Ja se miksi mä tein näin oli se, että mä haluan, että nämä etuhiukset menee taaksepäin. Jos mä olisin letittänyt eteenpäin, niin silloin se olisi niin kun jäänyt tähän mun kasvoille silleen semmoisella tavalla, että mä en halunnut sitä siihen. Ja sitten taas jatkuu, eli tämä mikä on täällä sivulla menee keskimmäisen tilalle takakautta. Ja näin tehdään tämä koko letti tonne alas asti. Sitten kun päästään tänne letin loppuun asti, niin se pitää laittaa totta kai kiinni kuminauhalla. Ja mun mielestä letti näyttää siisteimmältä, kun käyttää läpinäkyviä pieniä kuminauhoja. Jos on tummat hiukset, niin silloin kannattaa käyttää tummia kuminauhoja, mutta kuitenkin näitä pieniä kuminauhoja. Silleen, että se on mahdollisimman huomaamaton, niin se näyttää paljon siistimmältä kuin se, että siihen heittää semmoisen paksun pompulan. Noin. Sitten kun se letti on niin kuin valmis. Tämä on ehkä se ongelma, minkä monet tekee. Ne jättää ton letin tekemisen tähän, kun nyt vasta se letin niin kuin viimeistely alkaa. Eli sitä niin kuin alkaa löysentää ja vähän vetää näitä reunoja. Vähän noista reunoista kun nykii, niin siitä saa paljon leveämmän näköisen. Eli usein multa kysytään, että miten mä saan niin kuin ohuestakin tukasta paksun näköisen. Kun mä letitän sitä, että se näyttää aina siltä, että siinä olisi tullut tukkaa lisää. Niin just tälleen, että kun sitä näistä sivuista tälleen varovasti vähän nykii. Ja tietenkin riippuu siitä, millaista luukkia hakee, mutta niitä voi antaa ihan just tulla täältä uloskin. Että jos haluaa semmoisen huolettoman näköisen kampauksen. Mä oon siinä mielessä tosi onnekas, että mulla on tosi paksut hiukset, niin mun letti on paksu jo ennestäänkin, mutta silti mä teen tän aina, koska kyllä sit letistä tulee ihan eri näköinen sen jälkeen, kun nää sille tekee. Sitten mä vähän löysään tätä itse niin kun tän letti, mikä tää on, tää tyveä. Ja sit jos on noita etuhiuksia, niin ne tulee tähän kivasti usein putoo siis tähän eteen. Ja sit kun on kihartanut, niin ne näyttää ihan sika semmoselta söpöltä ja niin kuin huolettavalta. Mulla ei kovin lyhyet nämä mun hiukset ole, että mä pelkään, että kohta mä nykäsen tuolta semmosen pitkän palan tähän eteen. Mutta just tälleen sit saa huolettoman näköisen, kun niitä vähän ottaa tähän eteen niitä hiuksia. Ja sit kun ne on just vähän kiharrettu, niin näyttää tosi huolettomalta. Mut kuten huomaatte, niin letistä tuli paljon isompi huolettavampi ja siis näyttää kuitenkin siltä, että se on viimeistelty. Ja koska siellä on sitä suolasuihketta, niin tää, vaikka ne nyt näyttää siltä, että ne purkaantuu, niin ne oikeasti pysyy siellä paikallaan, koska se rakennesuihke auttaa sitä
pysymään noin. Jos siellä ei olisi mitään semmoista pitoa siinä hiuksessa, vaan se olisi se liukas suomalainen hius, niin tämä ei olisi mahdollista, vaan nämä kaikki purkaantuisi täältä pois, kun niitä nykii. Ja tässä oli mun vinkit täydellisen letin tekemiseen. Kiitos oikein paljon, että katsoit tän videon. Muistathan antaa tälle videolle peukkuja, jos tykkäsit tästä. Ja myöskin palautetta totta kai kommentilla tuolla videon alapuolella. Muista myöskin tilata tää Kauneustuben YouTube-kanava, niin et missaa sitten yhtään videota tulevaisuudessa. Seuraava video tulee keskiviikkona, eli uusia videoita tulee aina joka keskiviikko ja joka sunnuntai. Kauneustubella on myöskin kaikki sosiaalisen median linkit, eli on Instagramia ja Facebookia, niin ne linkit on tossa alapuolella, niin voit sitten käydä tykkäämässä ja seuraamassa niitä molempia, sitten eli Instagramia ja Facebookia. Ja mä oon Nella Törnroos, eli mulla on oma kauneuskanava myöskin. Jos haluat nähdä lisää videoita multa, niin linkki mun omalle YouTube-kanavalle löytyy tuossa videon alapuolella, samoin myöskin mun Instagram-tili ja linkki blogiin. Ja kiitos vielä kerran, että katsoit tän videon, ja mä toivon, että me nähdään taas pian. Moi moi!